Ja nyt tulee uusi tilanne. Hyvä syöttö ja siinä oli naattimisen makua. Siinä oli todella naattimisen makua. Ja Nieminen pitää tulee maalin eteen. Syöttö maalin eteen, Jutila antaa tänne vasemmalle, se tulee Riijärvi laukaa ja maali! Ja maali! Suomi katkaisee Järvenpää saa kiekon, vetää kohti maalia. Ruuttu antaa mennä kiekkoon, nyt tulee siinä Peltama maali ja Kele nostaa kiekon maaliin! Timo Peltama vie Suomen 1-0 johtoon! Mäkelä tulee oikealta, tuo ja pääsee laukaisemaan ja siellä Hektanen menee kiekon ja kiekko tulee sitten Mäkelä syöttää laukamaan!